Kokoomuksen puoluekokous vuosimallia 2026 tullaan järjestämään Keski-Suomessa Jyväskylässä. Puoluekokouksen asialistalla on aloitteiden sekä tärkeiden henkilövalintojen lisäksi poliittista keskustelua sekä sitäkin tärkeämpää linjan muodostamista. Puoluekokouksesta tullaan nimittäin hyväksymään puolueelle uusi ja ajantasainen päivitetty tavoiteohjelma. Toisin kuin usein arkipuheessa tupataan sanomaan, ei kokoomuksella ole mitään yhtä yksittäistä puolueohjelmaa, vaan kokoomuksen poliittiset linjat, arvot, päämäärät ja tavoitteet on jaettavissa 3 eri ohjelmaan 3 eri ohjelmatasolle. Periaateohjelma on kokoomuksen poliittisen toiminnan kivijalka. Sinne on kirjattu puolueemme tärkeimmät arvot ja periaatteet, joiden varaan koko muu poliittinen toimintamme oikeastaan rakentuu. Kuten ihmisten arjessa muutenkin, arvomme ohjaavat vahvasti kaikkea päätöksentekoamme, ja siksi on tärkeää, että poliittiset toimijat ja puolueet kertovat omista arvoistaan mahdollisimman avoimesti ja ymmärrettävästi. Tavoiteohjelmassa nimensä mukaisesti kerrotaan kokoomuksen tärkeimmät tavoitteet. Noita tavoitteita asetetaan kaikille yhteiskunnan eri toiminnan tasoille, kunnissa, valtakunnan tasolla, hyvinvointialueella sekä tietenkin valtakunnan ja EU-tasolla. Tavoitteiden lisäksi ohjelmassa kerrotaan, millaisia politiikkatoimia kokoomuslaiset ovat halukkaita ja valmiita tekemään, jotta kyseisiin tavoitteisiin tullaan myös pääsemään. 3. tasona on niin sanottu vaaliohjelmataso. Vaaliohjelmia päivitetään ehkä kaikkein tiheimmin, koska vaaleja myös käydään kaikkein tiheimmin. Jos tavoiteohjelma puhuu pidemmästä aikaikkunasta vuosikymmenistä, puhuu vaaliohjelma pääsääntöisesti seuraavasta 4 vuodesta, eli 1 vaalikaudesta. Siellä kerrotaan tuon 1 vaalikauden tavoitteet, päämäärät sekä tietenkin ne toimenpiteet, joilla kyseisiin päämääriin voitaisiin päästä. Poliittiset ohjelmat eivät ole suinkaan pelkkää kaunopuheisuutta, vaan tärkeä mahdollisuus rivipuolueen jäsenelle, kokoomuslaiselle vaikuttaa siihen, mihinkä suuntaan kokoomus on kuntia, hyvinvointialueita, Suomen valtiota ja tietenkin EUta oikein halukas viemään. Myös äänestäjälle poliittista ohjelmaa voidaan pitää eräänlaisena tuoteselosteena, mitä äänestäjä oikein on ostamassa, mikäli hän vaaleissa sen ainokaisen äänensä päättää kyseisen puolueen ehdokkaalle antaa. Vaalien jälkeen on myös huomattavasti helpompi käydä työhön kokoomuslaisten arvojen ja aatteen edistämiseksi, kun tavoitteet ja politiikkatoimet on jo etukäteen suunniteltu ja pohdittu. Osana tavoiteohjelman päivitystä on kokoomus lanseerannut Toivo kotiin -kampanjan. Kampanjan tarkoituksena on kaivaa esiin kaikkein parhaimmat ideat ja ehdotukset Suomen uudistamiseksi sekä kokoomuksen tavoitteiden päivittämiseksi. Toivo kotiin -kiertue kiertää eri puolilla Suomea ja tarjoaa mahdollisuuden kokoomuslaisille kohdata toisiaan, keskustella ja vaikuttaa tulevan tavoiteohjelman sisältöön. Meille Keski-Suomeen Toivo kotiin -kiertue saapuu Muurameen lauantaina 22.11. Mikäli et kuitenkaan pääse osallistumaan oman lähialueesi Toivo kotiin -kiertueen tapahtumaan, voit jakaa omia ajatuksiasi, ideoitasi ja toiveitasi tavoiteohjelmatyöhön liittyen osoitteessa www.kokoomus.fi/Toivo kotiin. Lämpimästi tervetuloa tälle yhteiselle matkalle rakentamaan toivoa ja tulevaisuuden uskoa. Toivottavasti saavut myös paikan päälle puoluekokoukseen Jyväskylään ensi vuonna hyväksymään ja päättämään meidän uudesta tavoiteohjelmastamme. Tuodaan Toivo kotiin.